Mä oon tehnyt tosi paljon vapaaehtoistyötä tuolla urheiluseurojen parissa, mutta sitten nyt tässä Kempeleen seurakunnassa, niin lähinnä täällä lasten puolella sitten siellä messun kirkkokioskihommia. Minnalta kysyin silloin, että olisiko mulle vapaaehtoistyötä jotakin niin keittiön köökin puolelta, kun mulla on niin tämä ammatti vähän viittaava siihen, että hakeuduin vapaaehtoiseksi, koska halusin sisältöä elämään ja ystäviä, kaikki on ystävällisiä ja että tosi mukava aina mennä niin auttamaan keittiöllä. Ja minusta se ystävällisyys, seurakuntalaiset, seurakunnan työntekijät on tosi kivoja ja ystävällisiä. Vapaaehtoistoiminnasta mä saan hyvän mielen, mä jotenkin rauhoitun. Mä en tiedä, että mä oon semmoinen aika vilikas ja energinen, mutta sitten kun mä oon vaikka niinku kirkossa tai jossakin seurakuntatalolla, niin mä rauhoitun. Jotenkin mulla on hirveän turvallinen olo semmoinen, että mä saan olla just tässä tämmöisenä kuin mä oon. Minusta on tosi ihanaa käydä kirkossa ja mun ei tule monesti lähettyä. Mutta nyt kun mulla on ne vuorot, niin silloin mä ainakin lähden. Ja mä siis nautin niin kuin mä saan istua siellä ja olla. Toki mä käyn silloin paljon muulloinkin, mutta että se on niin kuin semmoinen miellyttävä velvoite. Että mä saan siitä aina tosi paljon, kun mä sinne lähden. Ja sitten kyllähän se semmoinen yhteisöllisyys, niin sehän siinä on se tärkein juttu. Että vaikka sä vaan istut siellä ja olet, niin sä kuitenkin niin kuin olet osa yhteisöä. Vapaaehtoistyö on kyllä ollut hyvä mulle ja suosittelen muillekin. Kyllähän ne parhaat kohtaamiset on aina lasten kanssa ja se on varmasti se syykin, miksi mä niin kuin siihen tehtävään halusin, koska kohtaaminen lapsen kanssa on aina tosi mukavaa ja sitten toki sitten se lämmin vastaanotto, mikä sitten koko sen messuun osallistuvan väen kesken tulee, niin kyllä se lämmittää. Tule sinäkin kanssani vapaaehtoistoimintaan.